Sitten kauden toinen kisa, ankkurirastit. Oli Paimion kisojen jälkeen seuraavana päivänä sunnuntaina. Täällä oli tällaista tarjolla. Pidennettyä keskimatkaa. Heti oli tällaista lyhyttä ykkösväliä tarjolla. Tuosta kun lähdettiin juoksemaan, niin heti piti päättää, mihinkä sitä menee. Ja ei se varmaan huono olisi ollut jatkaa tätä polkukia täältä sitten tämän notkokiivetä ylös. Mutta kyllä se siinä hätäpäissään heti niin kuin näytti siltä, että niin kuin tuohon mäkeähän sitä, tuohon kalliomäkeen, mikä tuossa tulee vastaan, niin siihenhän se pitää niin kuin työntää, kun sen takana on rasti, niin heti pois. Ja sitten siinä oli kaatuneita puita, mitä joutui kiemurtelemaan, ja sitten loppujen lopuksi löysi tuo kallion kulma, ja siitä sitten puoli hölkkää ja kävelyä kallion päälle, ja tuossa joutui sitten vielä katsomaan, että mikä kolo se on se lippu, ja sitten lipulla hyvin oli piilossa siellä jossain kolossa. Sitten seuraava väli. Aika selkeä kompassilla suoraan pohjoiseen, ja tällä puolella oli tämmöinen iso avakolion lämpäre, niin sen kun näki, niin siitä osasi vastamäestä semmoista kupuraa. Että toihan on tollanen nenä vähän kumpareen tapainen tossa niinku takarinteessä, niin se aika hyvin paistoi sieltä sitten jo aika kauaksi. Sitten oli tämmöinen mielenkiintoinen vähän niinku rinneväli, ja tää näytti heti siltä, että yleensä täällä on täällä ylhäällä vähän karumpaa ja parempaa ja kallioisempaa ja nopeampaa, ja sitten tää rinteessä voi olla vähän ikävän päin mennä, niin sitten mä ajattelin heti väistää tää eka kinkama, että mä pääsen ylempänä juoksentelemaan, ja sitten muutenkin rastinotto sitten helpompi näiden kumpareiden kautta, ja sitten meni ehkä liikaakin, tässä olisi voinut jo laskea niin kuin tonne, miksi tunnistaa nää, mutta mä näinpä sitten ton mökin tossa, ja sieltä oli sitten helppo tunnistaa toi kumpare, ja siitä sitten rastille, mutta tuossa oli joku pieni kumpareen nykön takainen tapainen tuossa kohtaa. Liekö sitten ollut toi, minkä taakse mä pysäyin ihmettelemään, että onko se niinku tässä. No ei se siinä ollut, se oli sitten niinku viereisen kumpareen takana, että ihan en päin juossu. Mutta semmoinen 5 sekunnin pysähdys. Sitten oli tällainen väli. Toihan ei ole korkea mäki, mikä tuossa on, mutta polku oli vierellä tarjolla, niin ajattelinpa sitten tulla sinne ja köpötellä tätä polkua pitkin, että vähän säästää voimia. Ja ajattelin, että tästä voisi joku urakin tulla sitten läpi tämän polun jatkeena, mutta ei siinä kyllä hirveästi mitään ollut, ainakaan mä en osunut. Sieltä mä sitten rymysin pikkuhiljaa eteenpäin ja näin ton suonkin siinä, ja rastihan sitten oli helppo, kun tuo takaa loistaa tuommoinen kumparekkohouma, niin jonnekin tänne asti se näkyy, niin sit vaan sen reunaa leimaamaan. Tossa en ottanut mitään spurttia, se on vähän GPS-editointi. Tullut nykästyä siitä kohtaa reittiä kohdalleen, niin se vähän aiheuttaa semmosen kiihdytyksen. Sitten oli tällainen väli. Tässä olisi voinut pysyä tuossa reunassa ja ottaa täältä näitä jotain polkuja ja tulla tuolta. Mut ei semmonen osunut mun silmään. Mun silmään osuu vaan niinku tämä täältä. Että tonne pohjalle tarvitsisi päästä. Niinpä mä työnsin tästä sit vaan sit suoraan. Samapa se. Ja sitten oli tommonen kalliokinkaman nousu. Täällä näin sitten kiipeämässä edellä lähteneen selän, niin sitten se oli hyvä katsoa, että sieltä ainakin pääsee ylös, kun siellä muutkin kiipeä. Ja sitten sinne. Ja rastihan oli sitten helppo, kun tästä kolosta kohtaa tiesi, että tuli näiden kallioiden väliin, niin sitten vaan tänne takarinteeseen, niin siellähän se rasti lymyili. Sitten olikin mukavasti pitempää väliä tarjolla. Ja tuon kiipeämisen jälkeen oli aika hapoilla, ja oli jotenkin semmoinen tunne, että nyt menee niinku kävelyksi, niinpä tämä polkureitti tuli niinku aika ottavaksi. Ensin mä ajattelin, että mä juoksen niinku tätä rinnettä ja sitten täältä ja sitten ehkä tosta oikaisu. Mut sitten kun tänne lähti, niin tässä oli tätä vihreätä ja se olisi pitänyt niinku suosi oli juosta tuota notkoa. Sitten kun mä päädyin tänne rinteeseen, niin sitten ei enää kannattanut lähteä tuonne tiputtamaan, vaan sitten vaan piti yrittää luovia tässä ja toivoa, että tuo kallio olisi hyvä. Ja
olihan se ihan hyvä täältä sitten tulla lasketella tonne. Ja sitten ei kyllä heti kyennyt niin kuin tästä suoraan jatkamaan, vaan kyllä sitten piti ottaa tää lyhyempi oikaisu tuolta. Ja täältä. Kyllähän tää olisi varmaan niin kuin tosta ollut ihan juostavissa. En tiedä sitten, jopa ton mäen yli. En tiedä, kyllähän tässä on tääkin vaihtoehto, että voisi työntää ihan tonne pellolle ja niitylle ja sitten tuolta. Pääsisi tätä mäkeä juokseen pätkän polkua ja tonne. Mut uskin tää hirveen huono oli, varmaan mitään merkittävää eroa tossa kohtaa. Mut tämähän oli tietysti hidas, kun ylämäkeä piti kävellä tonne asti. Ja sit mä ajattelin, että tosta pystyisi hölkkäämään, mutta kyllä sekin sen verran nousua oli, että ei paljon kyennyt. Rastihan oli sinällään ihan helppo, kun täältä tulee, niin tää notkelma vie tohon rastin viereen. Pitää vaan tunnistaa tää mäki ja sitten mennä sinne pistekumpareille. Sitten seuraava väli suunnalla ajattelin työntää. Ja sitten kun tuolla on tuo takarinteessa kumpare, niin mä tässä vähän käänsin tälle puolelle. Että tietäisin olevani tällä puolella, että voi sitten lopussa kääntää tonne päin. Mutta se oli aika turha, kun se sitten kuitenkin näkyi sieltä. Eipä siitä monesta metristä muutenkaan ollut kyse. Sitten tässä ehkä olisi pitänyt meidän tehdä toisin. Tästä nyt näkee, että miten mä oon tosta tiputtanut niin kuin alas ja sitten kiivennyt ylös. Niin kyllähän tässä olisi tosta kohtaa, kun oli vielä ylhäällä, niin pitänyt osata kammeta ja pysyä täällä ylhäällä ja tulla täältä. Siinä olisi niin kuin sen 5-6 metriä varmaan säästänyt siinä kiipeämisessä. Mutta kun tähän notkelmaan niin kuin tasanteelle meni, niin se oli niin tuskallista lähteä tosta sitten kiipeämään, että sitä enemmän vaan. Ja tuossa oli jotain urantapastakin, mitä tässä nyt seuraili. Jos heti tuolta kumpareilta pitänyt niin kuin ottaa toi ylempi taso. No ei siitä monesta sekunnista ole kysymys. Sitten vaan tänne mäkeen ja tässä pummas porukkaa. En oikein ymmärrä miksi, koska tää kallio nenä tässä, mikä näkyy, niin se näkyy ihan hyvin siellä luonnossakin. Katso vaan, että sen puolivälistä yli sinne takarinteeseen nenälle, niin siellä oli lippu. Aika selkeä. Sitten oli tällainen väli. Ja tässä tuli kyllä vähän tehty semmoinen strateginen valinta, että säästän noita juoksua mettäjuoksuvoimaa, kun ei ole paljon metästä tullut juoskua, että mahdollisimman paljon polkua. Että kyllähän tämä niinku silloin jo vaikutti ja nämä vaikuttaa yhä, että tonne ja tuosta notkelmaa ja pätkäpolkua ja sitten tähän rinteeseen ja rinnettä rastille, niin onhan se nyt niin paljon suorempi ja varmaan hyvä mennä. Mutta siinä vaan on tätä ylämäkimettäjuoksua, mikä mulla on ihan kävelyä, niin niinpä mä sitten päädyin säästelemään voimia. Loppumatkaa varten ja kiltisti kipittelin täältä sitten tätä kärrypolkua. Tosta pieni oikaisu jää. Tää oli kyllä tuskallinen tää loiva ylämäki, mut pystyin hölkkäämään, ei tarvinnut kävellä. Sinällään suoritus. Sitten rastinotto. Tää oli selvä paikka tän ison kallion jälkeen, kun tosta lähti, niin mä tiesin, että tässä ollaan niin kuin reilu käyrä rastin alapuolella. Niinpä tässä mennessään piti vaan juosta ja yrittää nähdä toi töppyrä, mitä toi käyrät kurvaa, mikä on vähän niin kuin itten yläpuolella. Ja sen mä sitten näin jostain jonnekin tänne jo ihan hyvin. Ja siitä sitten tiesi, että kun se on siinä, niin sen takana on sitten jyrkänteessä rasti. Että sitten sitä vaan könnys sen, kun jakso sinne lipulle. Sitten oli kiva alamäkiväli. Ja tässä kun on tää rinne, niin se tekee tämmösen mutkan, niin tässä on tää tämmönen harjanne, niin se tiesi, että sieltä olisi hyvä pongata noin jyrkänteet. Ja pysyttelin ensin täällä, että lipsata yläpuolelle ja sitten mä lähtin menemään sinne päin. Ja näin mielestäni ton töppyrän ja siitä sitten katoin kerran suuntaan, että missä suunnassa on toi rasti ja sit vaan rinnettä alas ja sehän osui ihan päin. Hauska väli. Ihan niin kuin ei ole Suomessa ollenkaan. Sitten tuli tää Matterhorni tien yli ja toi, ja sit lähdettiin kiipeämään. Ensin mettäkiipeämistä ja sitten tätä polkua, ja
sitten kun polku kääntyi tonne, niin sitten vielä tuohon nenälle ja se meni ihan kävelyksi. Käsi kädet polvissa, yritti kammeta mäkeä ylös. Ja tästä sitten takarinteeseen kaarsin nämä kysitti jo tämä notkelma ja nämä jyrkänteet ja toi kivi aika kauaksi. Sitten vain sinne kipitteli ottaa leimaa. Siitä ei vielä päästy loppuvirtuukseen. Yksi alamäki väliä. Kyllähän tämäkin on mahdollista sössiä, kun jos vauhdilla laskettelee, niin tässä voi vääräänkin notkoon juosta tai nenää kohti. Mä otin varmaan päälle, otin ton polun ja juoksin sitä kiltisti niin, että mä tunnistan tämän kaarteen. Ja sitten kun sen tunnisti, niin siitä mä sitten katoin kerran suuntaa ja sitten vaan otkon takaa rupesin tähystämään, niin sieltä rupesi nenän näkymään ja nenän päässä rasti. Joo, sellainen. Sitten olikin pitkä loppujuoksu ja tässä kun tuossa on tuo pisteviiva ja sen vierestä alkaa tuo polkuuran pää, niin siihen sitten piti tähnätä ja loppuun niin sitten poistuloa. Tässä vaan piti onnistua niinku näihin tällaisiin polun pätkiin yrittää osua. Ja se hirveästi osa haitannut, vaikka olisi kangastakin myöten juossut. Se niin huonoa ollut, mutta se pienikin sammalien varpu niin on meikäläisen juoksukunnolla niin kuin aikamoinen hidastus. Niin tota mutkaa en sitten kiertänyt. Tästä meni uran tapainen, niin sitä pitkin mä sitten juoksentelin. Ja tässä oli sitten juuria, jonkinlaisia uria rastia kohti, niin sinne sitä vaan työnsi. Viitotuksen ankkurin pojat on vetänyt vähän eri paikkaa kuin mitä kartassa, mutta ei pestä ketään haitata. Tämä kisa meni kyllä tosi hyvin, ei juuri virhettä ja ellei nyt sitten laske tuota reitin valintaa, niin kyllähän siinä varmaan ajan kun pärjätä sekkaan, että varmaan ainakin oli toi hitaampi, mutta että säästipä sinne sitten voimia. Ja mä kyllä tykkäsin tällaisesta, kun on vähän reitinvalintaa, ettei ole ihan sellaista tismalleen samanmittaista niin kuin väliä niin kuin edellisenä päivänä paimiossa ja pelkkää siirtymää. Tässä oli, niin kuin, oli vähän niin kuin joka väli oli niin kuin, ihan joka välillä oli niin kuin suunnitustehtävää jonkun tyyppistä ja vaihtelevaa, että on rinnanväliä ja on lyhyttä ja pitkää ja pääsee vähän kiertämään ja tekemään reitinvalintaa ja kyllä oli harvinaisen onnistuneet kisat. Tietysti montaa mieltä voi olla siitä tuosta Matterhornin huiputuksesta tuossa lopussa, mutta kun katselee tätä maastoa ja vaihtoehtoja, niin aika ankeetahan sen tuosta on ollut jotain tietäkään tuolta pois juosta. Hyvä ankkuri, tällaista lisää.